minun nimeni on Pentti Kouvalainen. Olen eläkkeelle jäänyt viimeinkin, mutta vierelläni yhä on tuo nainen, jonka löysin rippikoulun aikoihin. Kerran kotikylän asemalle työhön, minä pääsin jotain pientä puuhaamaan. Jos ei muuta ollut reikiä tein myöhön, joskus rappuja mä jouduin putsaamaan. Tää on viimeinen resiinaralli lähiöstä, kun mä kuljen kaupunkiin. Ikkunasta näkyy pelkkä äänivalli, vatupassilla sen vuorot piirrettiin. Tää on viimeinen resiinaralli, sähköjunalla kun matkaa tänään teen. Muistoissa on sentään ukko Pekan malli, ja vihellykset senkin savuineen. Kun mä vartuin ajokortin resiinalle, antoi pomo mulle kerran yllättäin. Mutta ensi töiksi melkein junan alle, sillä ajellessa yksin minä jäin. Mutta ylennyksen vaihden mieheks hankin, vastuu painoi heti hartioilla niin. Sitten pienen lainan antoi herrat pankin, jonka turvin pääsin omaan kortteeriin. Tää on viimeinen resiinaralli lähiöstä, kun mä kuljen kaupunkiin. Ikkunasta näkyy pelkkä äänivalli, vatupassilla sen muodot piirrettiin. Tää on viimeinen resiinaralli sähköjunalla, kun matkaa tänään teen. Muistoissa on sentään ukko Pekan malli, ja vihellykset senkin savuineen. Konduktöri kouluun pääsin sattumalta, sieltä peruutetun paikan kerran sain. Silloin velatkin jo tuntui saatavalta, olin mielestäni kaikkein onnekkain. Tää on viimeinen resiinaralli lähiöstä, kun mä kuljen kaupunkiin. Ikkunasta näkyy pelkkä äänivalli, katupassilla sen vuodot piirrettiin. Tää on viimeinen resiinaralli sähköjunalla, kun matkaa tänään teen. Muistoissa on sentään ukko Pekan malli, ja vihellykset senkin savuineen.